Hei vaan. Minun nimi on Katri Tuurman ja esittelen tässä teille lyhyesti digipedagogisia ja teknologisia taitojani liittyen opettamiseen, valmentamiseen, kouluttamiseen. Ja aloitan esittelemällä verkko-oppimisympäristöjä ja niiden parissa tekemääni työtä. Tässä näytössä nyt näette Moodle-ympäristöjä. Eli yksi niistä oppimisympäristöistä, joita minä olen työurallani käyttänyt. Tässä näkyy murto-osa luomistani oppimisympäristöistä teemojen mukaan, ryhmille eri aiheiden mukaan. Ja teen näitä oppimisympäristöjä niin itselleni kuin myös kollegalleni ja ilokseni sitten saan uusia Moodlenkin työkaluja, niin kuin HP5 ja muita sitten käyttöön. Ja olen aika taitava ja kokenut näiden luomisessa. Ja toki niin kuin ajattelen myöskin, että digipedagogiikassa pitää olla, ettei ole digiähkyä, vaan digipedagogiikkaa. Tässä nyt sitten on jaettu teille kuvassa Edita Publishingille tekemämme yhteistyössä erään kollegan kanssa tekemämme digitehtäväpaketti edistää hyvinvointia ja toimintakykyä. Ja sinne tehtiin sitten käsikirjoitus ja verkko-oppimisympäristöön sitten soveltuvia tehtäviä ja digitaalisia tehtäviä. Lisäksi olen sitten verkkokouluttaja yritys Kolen oppimisympäristöissä ollut käsikirjoittajana. Tässä on esimerkkejä ensiapukursseista, jotka olen sinne käsikirjoittanut ja myöskin sitten aina enemmän ja enemmän ollaan hyödynnetty tekoälyä kuvien luomisessa sekä videoiden luomisessa. Ja kaiken kaikkiaan olenkin sellainen digi-innostuja, joka ottaa mielellään uusia teknologioita käyttöön, kuten VR-oppimisympäristö, ja niihin meillä on mahdollisuus muun muassa hyödyntää 3 karhua 3Bear-oppimisympäristön valmiita materiaaleja ja niitä, mitä saatavilla. Ja kuulen mielelläni ja opin myös lisää mielelläni teknologiasta. Kiitos.